Kaipaatko yhdessä tekemistä, uuden oppimista tai uusia harrastuksia? Meillä on alkamassa samban soitto Kajaanissa. Me on Joonas Muhonen, Sambakoulu Forssan Naturalin soittaja ja aloittava opettaja Kajaanissa. Meidän tavoitteena on oppia soittamaan Samba Patukadaa, jossa meidän samba-mestarimme Olli Reijonenkin on saanut koulutuksen Brasiliassa. Aiempaa kokemusta soittamiseen ei tarvita. Tervetuloa Kasamballe sunnuntaina 23.8. kello 14. Nähdään siellä.